Ei alkaa muuttaa kuvaa. Päivää. Eli siis mä tänään kuvaan sen Snapchat-availuvideon, ihan sama videon. Eiköhän aleta availemaan snappeja. Ja muistutan, mun Snapchat on empulla. Halusin lähettää sulle snapin siihen videoon. Toivottavasti tää ei tule liian myöhässä. Mutta mikä on sun lempipetsi ja lempiväri? PS, oot parat. No siis, mun lempipetsi on juuri tämä, minkä näette tällä hetkellä. Ja mun lempiväri, se on joko pastellinpinkki tai sininen. Mä tykkään sinisestä tosi paljon. Moi, täällä on Nikko Stroketchups. Ja mikä on petsi, jolla on eniten tunnearvoa? Ja voisiko se Heskos mennä katsomaan videoita? Varmaan Katie tai Emppu. Emppu on jotenkin tosi tärkeä petsi mulle. Ehkä koska mä sain sen Sessulta ja toinen. Se on vaan niin paras petsi. Ja kyllä saatan käydä katsomassa sun videoita. Seuraava. Mä olen 13-vuotias, täytän syyskuun 12. päivää 14. Ja mun inokkipetsi ei mulla kauheasti oo feikkipetsit. Ja no G3-petsit on aika ällöjä. Ei ne lemmikit oikein ikinä halua katsoa kameraa. Söps. Noihin mä oon vastannut, ja lempiartisti, no tietty Alaska 5000. Se on drag queen, älkää ihmetelkö. Ja muutenkin drag queenit on tosi kivoja. Eipä mulla sitten muuta. Melania on kyllä ihan jees. Monstereita. En myy, en vaiha petsejä. Ja behind bars jatkuu kyllä. Mä en ole ollut vaan tarpeeksi yksin kuvailemassa. Mä tykkään kuvata yksin yksinäisyydessäni, koska mä olen vähän sellainen yksinäinen susi. Ja nyt kun on ollut kesäloma, niin ei ole ollut kauheasti aikaa kuvailla. Siis mulla on ollut tosi kiireinen kesä, mä en ymmärrä. Mä en edes liikuta petsinpäin, mä en edes yritä enää. 5. En tiedä, mitä 5 tarkoittaa. Mun kamera ei halua tarkentaa. Diu. Sulla on isiä ötököitä. Mä en pelaa enkä kato Pokemonia, mutta mä en just tällä sekunnin muista sen nimeä, mutta se pinkki öljy. Oliko se joku puffa? Moi. Moi vaan. Kesä ehdottomasti. Mä tiedän, mä jotenkin mä sanon aina talvella. Ja on kauhean angstinen. Mä olen aina angstinen, kyllä. Mut silti. Emilia lähetti mulle snapin. Onpas kaunis nimi ja Helka tuolla raapii ovea. Hyvin mukavaisesti. Moi. Puput on söpöjä. Ei muuta. Mulla on ponin kuuma. Moi Empu. Mikä sun lempipetsi on, että sun jotain ei lasketa? Ja sä oot tosi hyvä tekemään videoita YouTubeen. Jos joku muu lempipetsi pitäisi valita, niin se olisi. Tää on niin kute. Katsokaa, kuin samanlaisia ne on. Oho. Eiköhän se ole vastattu jo useampaan otteeseen. On paras. Harjuusure. Kiitos. Paljon rakkautta lähetti. Tykkäätte sanoa mulle moi. Inkkarin snap. Sun videot on hyviä. Harjuusure. MP. Sims on paras soturikissat. En niin kuin, ole kattonut, lukenut. En minä tiedä mitä se on. Kepparit. Tee mitä huvittaa. Koirat. Koirat on kivoja. Kissat on parhaita Pokemon Go. Pokemon Go,
En ole pelannut, koska mun kännykässä ei ole tilaa. Ja hello, it's me. Miltsu. Mä en usko, että ne on tulos takas, koska siitä on nyt puhuttu viimeiset 2 vuotta, kuinka ne on tulos kevään, ne on tulos jouluna, ne on tulossa tolloin. Ei oo näkynyt, mutta jos tulis, se olisi aika perfect. Kiitos. Lempisarja, RuPaul's Drag Race. Eläin, kisse, ruoka. Mä tiedän jotkut nuudet suunnilleen. Ja mulla on kissa, kuten näitte. Mä luulin, että mun kamera ei lopettaisi automaattisesti kuvausta, mutta olin väärässä. Toivottavasti ei haittaa, kun mä kuvaan tälleen lempetsille. Mut ketkä on sulle lempiälvästuvaajat? Nyt tuli paha. Mä en tosiaankaan tiedä, mitkä on mun pipetsitubettajat yksi, koska mä en katso niitä niin kauheasti kuin luulette. Ja toinen, en mä voi laittaa tärkeysjärjestykseen tupaajia ylipäätään. Oot kaunis ja mulla on sulle 2 kysymystä. Mikä on sun lempiväri kautta ruoka? Mä haluaisin, että pääsisin videolle. Ja kysymys. Mun lempi. Väri ja ruoka on jo vastattu. Mut pääset videolle sille. Kisset on mun lempieläimiä. Lempimeikkimerkki. Mua ei oikein kiinnosta meikkimerkit. Tällä hetkellä jos Nyksiltä voisin ostaa kaiken, niin ostaisin. Lempikarkki, vihdoin uusi kysymys. Ehkä just joku. Ahaa, suklaa on kyllä tosi hyvää. Mikä on sun lempipetsi? Vastasin jo. Lempijätelmä kuin suklaa. Tai minttusuklaakin, sekin on hyvä. Moi Eppu, mä halusin vaan kysyä, että mikä on sun lempilaulu tai lempikäänti tai lempilaulaja? Tähän sitten Tupakonissa, jee! Yes, Tupakonilainen. Lempiartisti biisi. Mulla ei ole mitään lempiartistia, mutta mulla on soittolista nimeltä Voisin kutsua hyväksi musiikiksi. Mä laitan sen varmaan tohon tulemaan, että voitte mennä tutkimaan sieltä sellaisia biisejä, mistä mä tykkään. Mä jos mun kameras riittää akku, olen kyllä ihmeissäni, jos riittää. Näin vetsi. Kiitos. Mulla ei ole ikinä mitään ideoita. En kuvannut vielä. Paras biisi Melanialta. Potottopee. Se on mun all time favorit. Mun horoskooppi on neitsyt ja olen 13. Sitä sulle tuli nimi LPS Emppu. Ja mitkä sun lempipetsit on? Ja kiitos. Ja mun nimi tuli vaan siitä, että mun nimi on Emilia ja mua kutsutaan Empuksi. Luovin nimi ikinä tiedän. Palavin nimi oli oikeastaan Emilia Lähde ennen. Sitten mä vaihdan. Moi Eppu, sä oot mun lempipetsitupaaja. Mulla olisi kysymys sulle, että onko sulle ikinä tapahtunut mitään paranormaalia? Kiitos. Ja mulla ei tietääkseni ole tapahtunut mitään paranormaalia. Osa kun mä en usko siihen, mua ei oikein kiinnosta. Niin en mä sitten kauheasti niitä koekaan. Paitsi se, että mun petsit välillä liikkuu keskellä yötä, mutta se saattaa olla helka. Mihin kaupunkiin sä muuttasit ja minkälainen sun talo olisi siellä? Muuten minkälainen sää siellä on tällä hetkellä? Täällä äsken paistaa aurinko. Aurinkoiselta näyttää. Mä en tosiaankaan tiedä, mihin mä muuttaisin. Pois Suomesta. Pois tästä junttipaikasta. Sori. Niinku ei yhtään ideaa, mut mun talo olisi tosi hieno. Se on mun vastaus. Moi, sä on Seppo. Milloin se yksi sarja jatkuu, missä se yksi tyttö on niin joutunut vankilaan?
behind bars. Ja jatkuu sitten, kun mä kuvaan. Ja kiitos kaikille, jotka kehuu mua. Mun kamerasta loppuu ihan kohta, kun... Kiitos. Terve. Tuolle. Että. Peppu on niin hyvä tekee kaikkia petsivideoita ja kaikkea petsijuttuja, joten oot ihan paras petsitupettaja. Oot ihan paras. Thank you. Mun paras esine on mun tietokone. Mulla on kisse. Helka. Linke Inke. Tähän on kiva lopettaa video. Kiitos näpeistä, kiitos kaikista jutuista, kehuista, vihoista, ihan sama. Minä menen tästä editoimaan. Bye! Tulkaa tupakoihin.